Joo, eli puuvessa. Toimii yllättävän hyvin, nostalginen tunnelma. Alma! Kiitos. Alma! Täällä ollaan Via Dolorosalla juontoparini Joona Kettusen kanssa. Hei Joona Kettunen. Hei Karoliina. Tervetuloa tänne Via Dolorosalle. Via Dolorosa, suomennettuna kärsimysten tie, on tunnettu katu Jerusalemin vanhassa kaupungissa. Perimätiedon mukaan se on reitti, jota pitkin Jeesus vietiin ristiinnaulittavaksi. Via Dolorosa, suomennettuna kärsimysten tie, on myös tunnettu reitti Turun Ruissalon läpi. Jerusalemissa kulkevan Via Dolorosan mukaisesti myös Ruissalon kärsimystien varrella sijaitsee 9.14 kärsimysnäytelmä kulkueen pysähdyspaikasta. Perimätiedon mukaan se on reitti, jota pitkin monet ovat kulkeneet, mutta jolle kukaan ei ole jäänyt. Festivaalikesän kärsimysmarssi on pyhä. Kuvaile kolmella sanalla Via Dolorosa. Kaunis. Liehuva, likainen. Liehuva ja lievä. Liehuva. Toi viimeinen oli tosi outo. Kiitos. Jatketaan matkaa. Tänään me ollaan tosiaan tultu tänne Via Dolorosalle. Liian pitkä, samaan aikaan liian lyhyt. Erittäin kokemuksellinen, aistikas sekä osaltaan ehkä vähän paska. Ja hieman haastava tietyissä olosuhteissa. Mutta pääasia Via Dolorosa voi olla elämäsi matka. Ja se tulee olemaan. Vain Via Dolorosalla. Nautintoa koko rahan edestä. Mikä on sinun lempi etappisi tällä kyseisellä matkalla? Siinä ensimmäinen, mutta ehdottomasti niinku all time favorite. Mä sanon top 3. Top 3. Paskahajunen pajamaja, puoliväli. Rock, disco, asia. Top 2. Ja 3. Hanhet ja lokit yhdessä. Millä tavalla hanhet ja lokit ovat yhdessä? Ovatko ne sillä tavalla? Selviää myöhemmin. Pysykää kanavalla. Nyt käydään mainoskatkolla. Näin kylmää lonkeroa et ole maistanut vielä ikänä. Kylmää lonkeroa, nyt vain 6 €. Tule sinäkin hakemaan omasi. Omat top 3 lempparikohtani ovat tämä. Paidottomat miehet on 3. Ja live-musiikki. 2. Ja matka. Se on pitkä. Kivinen. Tie. Pitkä ja kivinen, mutta älä pelkää. Otan sut vaikka reppu selkään. Via Dolorosalla on kyse ainoastaan siitä, että juot paljon ja tarpeeksi. Reika olikin täällä puolella. Tie, jolla on sattunut ja tapahtunut. Tie, jolla Vasemmistoliiton kansanedustajaa sekä puheenjohtaja Li Anderssonia on kosittu. Tie, joka on fyysiseltä mitaltaan vain hieman yli 2 km, mutta henkiseltä mitaltaan vähintään 10 km pitkä. Tie, jolla lonkero maistuu kylmemmältä kuin missään muualla. Tie, jolla kuullaan enemmän omia sovituksia kuin 10 vain elämää kaudella yhteensä. Tie, josta Tommi Läntinenkin laulaa. Tie, jonka moni on kulkenut, mutta jolla kukaan ei ole jäänyt. Täältä löytyy myös hyvää musiikkia. Yleensä on kaikilla muilla paitsi itsellä mukana. Tässä vielä muistutuksena, mihin olet tulossa. Niin paljon tonttia, lääniä, mihin istahtaa. Sama paitasi häviää. Voit aina ostaa uuden. Kävitkö shoppailemassa? Mitä ostit? Viinaa. Noin 6 km kilometrimatkasta kuljettu. Mitkä fiilikset? Ihan vitu jeppa. Korkkaa nyt sen leikkaa. Lähestymme aluetta. Millä fiiliksillä? Nyt ollaan saatanan lähellä perkele.
Noin 12 kilometriä kilometrin matkasta on nyt taitettu. No. Miltä nyt tuntuu? Odotamme innolla Viadolla Rosa. Takaisin Surille. Tuolla on muu maailma. Tuolla Erwis Rock. Matia, se on mysteeri. Mä pidän. Madam. Mä en pysty puhumaan. Mitä? Olemme saapuneet nyt paikkaan, jota Joona kuvaili aikaisemmin. Lokit ja hanhet ovat tuolla takanamme. Laita vaan vähän zoomia. Mulla on vaan yksi käsi. Koska toinen pitelee tätä. Onko nyt hyvä? Nyt näyttäis. Palataan festareille. Janoisemmille kulkijoille. Ne pärjää aika pieniä. Olemme tulleet Via Dolorosan päähän. Nyt on aika tuhota matkaeväät. Kiitos kaikille, ketkä olitte mukana meidän matkanamme ajamme. Jatkamme nyt. Kiitos kohti Ruisrockia. Kiitos matka. Kiitos matka. Kiitos matkustukselle ja elämykselle. Ja... Tää on ollut matka. Ja matkalle. Kiitos eritoten matkalle. Kiitos matkalle. Kippis. Ei muuta kuin hei.